Kuopioisten kunnalliskoti aloitti toimintansa vuonna 1923 monien vaiherikkaiden suunnittelu- ja harkintavuosien jälkeen. Vuonna 1977 sosiaalihallitus muutti kunnalliskodin vanhainkodiksi. Meillä on tässä Ahlaisten kotiseutuyhdistyksen puheenjohtaja Altti Tuomela. Mitä mieltä olette Porin kaupungin perusturvatoimen säästötoimista koskien Ahlaista? Erittäin tuo ihmeellistä ja tämmöistä oikeastaan tyrmistyttävää. Ja se on ihan samanlainen käsitys näkyy olevassa koko kylällä. Tuossa kun kuuntelin kaupan edessä aamupäivällä, kun lehdet oli luettu, niin oli päästy jyvälle, että mitä Porin kaupunki haluaa tehdä Ahlaisille, ja se on melkein niin kuin kuolinisko harkittaisi, että tämä terveysaseman sulkeminen ja joksikin määräajaksi, se on paha, mutta jos se vielä jatkuu sit siitäkin pidempään, niin sit se on erittäin paha. Ja se säästö, mitä siitä saavutetaan, niin se on hyvin kyseenalainen. Me ainakaan pysty näkemään, että siitä on mitään säästöä, että tämmöisillä pienten paikkakunnan toimipisteiden sulkemisella voidaan kattaa ne suuret vajaukset, mitä on budjetissa ollut, että kyllä jossakin muualla täytyy tapahtua muutoksia, että ne voidaan kattaa, tai sitten täytyy nostaa veroja niin paljon, että niillä voidaan kattaa. Tämä meidän vanhainkoti, sehän on ihan tämmöinen imagokysymys. Se istuu tähän kylään oikein hyvin ja meidän kylä on tämmöinen mainostettu, että se on kulttuurihistoriallisesti merkittävä ja tämä tyylinen vanhainkoti, niin se olisi ehdottomasti säilytettävä tässä ja pidettävä kunnossa. Minun nähdäkseni se kustannukset verrattuna näihin isoihin vajauksia budjetissa, niin ne ei tule kattamaan sitä, että se on oikeastaan ihan vähän jo naurettavaa se homma, että kuvitellaan, että muutama pienen laitoksen sivukaupunkilta sulkemalla niin saadaan pelastettua tämä budjetti. Kyllä täytyy tehdä jotakin muuta se asia eteen. Vanhukset ovat tottuneet tähän ympäristöön. Että se on yksi asia, että millainen se viihtyvyys sitten, kun siirretään outoihin olosuhteisiin, tämä on lähellä luontoa ja kaunista seutua ja muutenkin rauhallista, että tämä muutos saattaa olla yksi semmoinen asia, joka vaikeuttaa sitä sopeutumista. Täällä on paljon ihmisiä semmoisia, jotka ovat syntyneet ja kasvaneet täällä Ahlaisissa ja tehneet täällä myöskin melkein työelämänsäkin kaikki, jos nyt vähän on käynyt jossakin Mäntyluodossa tai Pihlava sahalla. Mutta kumminkin täällä on pitänyt tätä kotipaikkanaan ja se voi olla erittäin vaikea tilanne, kun erotetaan tämmöistä tutusta ympäristöstä. Kun vaan hyvää tahtoa on, niin näistä varmasti selvitään ihan muutenkin ilman supistuksia täällä. Ei meitä nuoria sit ajatella koskaan. Mihin me sit oikein mennään, kun meistä tulee vanhoja ahlaslaisia? Seuraamme tilannetta.